Moikka vaan kaikille ja tänään mä teen vlogin ja mistä mun pitikään puhua? Niin, eli mä oon miettimässä uutta videosarjaa ja sen aiheena on jotkut pelit, oudoimmat, hauskimmat, tyhmimmät tai surkeimmat pelit. Semmoista sarjaa on miettimässä ja muitakin videoita, eli videoita rupeaa tulemaan lähiaikoina todennäköisesti enemmän. Jopa pelivideoita, en ole varma, mutta ehdottakaa pelejä ja kaikkea mahdollisia videoita tonne kommenttiboksiin. Mites muuta mulla olisi asiaa? No muuta mulla ei kauheasti ole muuta kuin, että ehdotelkaa niitä oikeesti, koska mä en keksi kaikkea. Ja ehdotelkaa asiallisia, en hyväksy semmosia rumia juttuja. Mutta joo, se oli Lassi täällä, moi!